Hyvää päivää, moroni. Se olisi työpäiväpulkassa. Joo. Huominen on vapaata, koska on loppeni ja pyhä päivä. Torstaina jatkuu työt. Tänne aloitin seinän maalausta siellä ja helvetin mukavaa, tai erittäin mukavaa hommaa. Nyt pitäisi jotain tehdä. Ja joo, tälleen. Joo. Tuosta. Mä tein joku pahvi kehittää tuohon Honda ettei ja siitä on tippunut maski näkyjään tien päälle. No ei voi mitään. Mutta palataan tähän ruvettiin iäsi, kun moikkaan.